tuntuu sen verran helpottavan bosseissa toi raketin heitin, että ehkä mä otan sen mukaan. Medikki ja Eve ei ole näkynyt nyt tässä striimissä. When I arrived, I found that none of the others were there, and the mansion was unsettlingly quiet. I was exhausted from the events of the previous day, and before I knew it, I had drifted into a nightmare. Okei, no sun pitää sitten varmaan poistua. Ei muuta kuin tästä etukäteen jo oikein hyvä työt. Rebecca! Richard! You're okay? I'm fine. Niin, todennäköisesti joo. We were fighting some monster and... Edward's dead. I see. It's not much better on my end either. We got attacked by those things. And had to split up. The rest of the team is either in hiding or. Yes, indeed. We just have to find Enrico. He'll know what to do. What a horrible first assignment, huh? First, we have to get to someplace safe. Where's Captain B? It's Enrico. I'm sure he's fine. Se on kyllä varmaan aika jees peli. Ykkösosa oli ainakin ihan huippu muistaakseni silloin kun pelasin sen, niin ei kyllä mitään vikaa. Semmoiset Wiimote sekoilut sieltä. Joo, tällä kertaa on TikTokissa samaan aikaan striimi päällä, mutta ei näytä olevan kuin kaksi katsojaa, että... Aika nirkosesti kyllä... Oi saasta! Raketin heittimen kuti haasku. Haluaisi vieläkö?
Joo, taikka sitten joku noista alkuperäisistä Resident Evilistä, että siellä on... Ja Castlevania Symphony of the Nightissa oli myös se maksimimäärä, mikä siinä näkyy niin kuin TikTok Live Studios, eli 99. Mutta joo, kyllä se sitä PlayStation 1 kamaa on ollut, mikä on eniten väkeä vetänyt. Voi vitsi! Voi vitsi! Voi, no niin. Ottakaa nyt siitä sitten huippua sen, jonka kyllä piti olla säästetty bossi. Ai ai. Ah, okei. Okay. Morjesta, Katariina. Ai saasta. Mä saan kyllä tehokkaasti nyt turpaani tässä. Ai saasta. Toi oli kyllä paha kompo toi. Toi hämähäkki yhdistettynä Crimson Headiin. Siinä ei kyllä sit jää enää paljon. Damn, we just keep coming. Richard, there's a hole behind you. What are you doing? You know what I'm doing. We're dead if we stay here. Velhokoitella aina. Jos ei Final Fantasy 8 toimesta, niin tämän pelin toimesta. Jos ei tämän pelin toimesta, niin... Joku muun pelin toimesta sitten. Voi umpe. Let's go down then. Oliko siinä joku esine vasemmalla? No joo. Peli vaihtoo. Eikö mapea miellytä? She should be able to get back above ground. Finally. Lisa ihmemas. Tuossa oli käytetty siinä ensimmäisessä Resident Evil-elokuvassa just tota Liisa Ihmemaassa kuvastua. Tuli.
Kestää ikuisuuden tällä metodilla, mutta... Okei. Okay. Nautit sipsien kerran. No ne, jees. Mikäs toi nyt oli olevinaan? Hirvetä haahuilua nää. Nää ei tiedä yhtään mihin ne täällä menis täällä kartan alueella. Voi. Kestäviä ampiaisen brutaaleita. Näitä on paras tapa suojautua, kun tetelee vaan oikein kunnolla. Veittelä pyöri. Pimppari. No enpä ole tuommoistakaan nimeä kuulu ampiaiselle ennen kuin pimppari. Mitä, onko siellä joku vihollinen? On se vielä. No ei okei. No en mä nähnyt sitä. En ole kuullut tuommoista. It's easier to mount a defense in a building. There might be survivors. Pimpiäinen. No en ole kyllä kuullut, en ole kuullut silti tuommoistakaan. Että... I died once. I will never forget the cold, dark fingers of death
reaching out for me. However, even that death was a necessary component of the big picture. The virus that Birkin had created brought me back from the brink of annihilation. When I awoke, olisi kyllä aika paha akkeet. I found the tyrant that killed me was dead, and the facility was just moments away from self-destruction. I did not have time to enjoy my newfound life. I had something I needed to do. Time to grab the data and get out. Due to the emergency condition, all data has been backed up to the UNF 013. Sergei was busy. Wesker, Albert, I am afraid that as of 24 hours, I have taken it upon my authority to revoke your access privileges to the mainframe system. Impossible. Who are you? I am Red Queen. My primary objective is the management and protection of Umbrella assets. My secondary mission objective. You will regret this, my lady. That, I promise. Mikä meininki? Time to change the plan. I better secure my escape. Hyvä meininki. Tässä vähän tota Umbrella. Sehän tosissaan. Umbrella Chroniclesia pelataan. Not bad at all. Tässä kyllä mitään järkevämpää asettavia oo. Näin hyvä. No. Mitä? Pyöritän vähän sitä kameraa vielä enemmän. Mä en enää saa mitään selvää. Joo. Pussy Juice energiajuoma. Mitä? Nyt sä oot Clark Kepp nähnyt unta. Nää kato Nintendo Wiille ja PlayStation 3:lle nää raideräiskintä Resident Evilit. Vilsit. Varmaan sitten. Niin mulla kyllä on ollut myynnissä. Okei. What amazing power. Vahingossa on muuten raketin. Onks liekö? This is quite enjoyable. No.
Totta. No, sieltä tuli lisää. Minulle tyhmälle, joka tuhlaa noita kuteja, niin tuli lisää raketinheittimen ammuksia. Chris, Jill, I hope you survive long enough for us to have our tear-filled reunion. Kaikki ammukset loppu paitsi pistooli ja raketinheitti. Ihan ok. Ui, suosta. Joo. Paljon vaattelit puskee huntereita kerralla kimppuun. Pistoolia vastaan. Pistoolia vastaan. Antakaa edes ammuksia sitten. Nyt lähti singolla sitten. Nyt lähti singolla. Noin. Nobody's perfect. Oi, soosta. Joo, chatissa on lähtenyt taas vähän lapasesta, mutta ei se haittaa. Antakaa mennä vaan. Ei se haittaa. Joo. Rebirth chapter 2. Pitääkö meidän sitä vielä kokeilla? Kyllähän mä oppisin, että pistoolin jälkeen pitää aina painaa 2 kertaa aseenvaihtoa niin, että mä räkäsin johonkin turhaan zombiin tai Crimsoniin arvokasta raketinheitintä. It should be close. The hourglass is running low. Time to pick up the pace. Mitä? No time to play. I need to find another route. Pitiks putoa? Olisiko mitä?
järkkyä pistoolilla torjuttuna Hunter ilmasta. Ensimmäistä kertaa tuommoista. Druidit. Missä sä sen väsymyksen näet? Tämä on ihan mielenkiintoista. I ain't seen nothing. Kerkaisin nyt turpaa vielä pari tuommoista heikkoa Crimson Headia. Älä nyt viitti olla. Be stalking me. Your desire for eternal slumber shall be granted. Oh, se oli mun moka. Oh. Huomasittekin varmaan, että se HP regeneroituksesta lakkaa saampumasta. Morjesta Gallio. Juu, tää on Resident Evil The Umbrella Chronicles Nintendo Wiillä. Ihan oikein arvasit. And so I was reborn like a phoenix emerging from the flame. I no longer needed umbrella. A new horizon stretched out before me. I had risen beyond the human race and cheated death itself, leaving nothing to oppose me. Niin, tää on tämmönen raideräiskintäpeli, juu, kyllä. Vähän erilainen kuin perinteiset Resident Evilit.